vaan tänään. Oota, mä laitan valot päälle. Voi nyt nää mennä. No niin, Teppeni. Bileet on kova. Kalsarit jalas. Mä lähden sen tosta oikein zoomi vittu. Suunnassa kamera täällä pistää. Eikö se vittu tästä zoomaa? Joo, tää pyöri. Joo joo, hei justiin mä... Pitää ottaa runepojistakin vähän. Runepojat on niin... Hei Jami! Täällä jät... No niin... Tänne saatana! Jätkät nukkuu, voi. Nyt jää runesta fishingit ottamatta. Vittu nyt tuu pelkki! Ja täällä on meidän persoonallisuushäiriö. Vittu mä sulle persoonallisuushäiriö! Herra ADHD. No voi isä!